Helluri ja hellät tunteet täältä Sveinten tuvasta. Tänään me keskustellaan, tai siis minä puhun niin Euroviisusta. Mä tykkään tosi paljon Euroviisusta, siis tosi paljon. 80% mun kuuntelemasta musiikista, siis sellaisesta, mitä kuuntelen vapaaehtoisesti esim. Kännykästä, niin se on 80% on Euroviisusta tai niissä joskus esiintyneistä artisteista. Eli siinä 130 kappaletta mun listalla, mitä mä kuuntelen melkein päivittäin ja tosi kauan, niin aina kun on toukokuu, niin mä menen ihan sekaisin Euroviisuista, että mä en paljon puhu muusta. Okei, puhun mä muustakin, ja vielä kun mä oon toukokuussa syntynyt 24.5., no niin kaikki tietää, nyt muistatte mun synttärit ja kaikki tuotte lahjoja, niin sitten välillä ne sattuu olemaan nämä Euroviisut samalla viikolla kautta samana päivänä, kun mun synttärit on. No niin tänä vuonna oli 23. Niin päivää se finaali, ja se oli tosi mahtavaa. Mulle tuli ihan kylmät väreet ja meni iho kanan lihalle. Mä katsoin heti sen alun, se oli niin mahtavaa. Mutta yksi mietit, että jos niin se motto on niin, että building bridges, eli rakennetaan siltoja, laitetaan pystyyn siltoja, niin miksi puolalainen laulaja, joka oli pyörätuolissa, niin se ei päässyt green roomiin, koska sillä ei ollut ramppia sille. Että jos pistetään pystyyn siltoja, niin miksi ei ole ramppia? Ei se voi olla niin vaikeaa. Ehkä siinä oli joku oma ideansa, tai sitten ne oli laiskoja. Joo, mutta se oli muuten tosi hyvä. Kun siitä oli niin ihana. Tosiaan, Euroviisut on mahtavat, koska siinä on niin paljon kilpailijoita, että se on suurin näitä valtioiden välinen kautta tällainen laulukilpailu. Niin sit se Euroviisut yhdistää eri ihmisiä, että kaikki sanoo, että se ei ole pelkkä laulukilpailu. Laulukilpailut on helppoja pitää, että siinä on niin ihmeellistä, että joo, laitetaan lauluja. Pystytään vaan laittamaan niitä vertailuja. Vielä kaikki tää tausta, tanssijat ja laulajat ja esitys ja kaikki muu. Ja sitten jos on hyvä biisi, siinä on sellainen mukava niin melodia ja kaikki sellaiset soitot ja sanat. Esim. Kaikki on sitä mieltä, että Conchita Wurst voitti vaan, koska sillä oli parta. No eihän se ole. Sillä oli hyvä kappale. Alkuun mä en tykännyt sitä kappaleesta. Se oli sellainen, mitenköhän ne luulee, että tää pärjää suola. Niin sit kun mä aloin kuuntelemaan sitä vähän enemmän, niin sit silleen finaalissa on silleen, tämähän on muuten hyvä kappale. Et joo, kyllä tää varmaan voittaa. Ja sitten se oli niin ihana, kun aina kun niin Conchita sai pisteitä, kaikki oli se siellä yleisössä, että tää on mahtavaa. Pinkkejä sateenkaaria, oksentavia ykköservissiä ja kaikkea muutakin kivaa. Ai. Vaikka mä oon suomalainen, mä en pitänyt niin Pertti Kurikan nimipäivistä ja sitä aina mun pitää. Niin mä en tykännyt sanoa sitä ja mulle tuli aina päänsärkyä sitä kappalista. Onneksi oli lyhyt. Niin täällä oli aika monta oli sillä, joo Pertti Kurikan nimipäivä, ne voittaa heti kun... Siinä oli yksi asia. Jos on 39 niin biisejä koko kilpailusta Suomen lisäksi, niin kai siinä, jos on huono kappale, niin ei siinä voi voittaa, jos on näin kova tasan. Koska ei siinä voi yksi sellainen, joo laitetaan joku huono kappale, tai missä soitetaan paria, niin suuntua kautta mitään liian nuottia. Niin laitetaan se kilpailu, voitetaan heti. Enhän miekään voi mennä jonne peilaa Ukkonoalla. Ukkonoa oli kunnon mies. Kun hän meni saunaan, laittoi laukun naulaan. Ukkonoa oli kunnon mies. Vai laittoiko se hatun naulaa? En mä muista. No en mäkään mene tolle. Mä pidin tosi monesta biisistä. Iro oli tosi mahtava. Goodbye to Yesterday ja Stickerasta ja Elina Parmien niitä ei äänet. Ja se oli niin mukava kuulonen ja ihana kaikki tällaiset. Ja sitten oli Norjan, Debra, Scarlett ja Jetille Morelandin Master Like Me. Se oli tosi mahtava sekin. Ihana. Sitten oli Belgia. Loiknotteetin Rhythm Inside ja se oli We gonna wrap up, we gonna wrap up tonight. Ja tällainen ja niin edelleen. Sekin oli mahtava ja nyt mulla on niin paljon mahtavia biisejä. Ja sitten se Georgian se Warrior. Mä en muista kuka sen esitti. Niin sekin oli tosi hyvä. Siihen pystyi samaistumaan, koska no itekin on vähän sellainen. Kyllä me ketään tutkimaan persuuksille. Sitten oli Maltalla oli se Chain of Lights. Sekin oli ihan kiva. Armenian
Face the Shadow, se oli ihana. Ja mun Instagram-tilille, niin siellä tuli tää yksi niistä laulajista, mä en muista mikä, Tamara tai joku tällainen kuudesta laulajasta, niin se tuli tykkäämään mun parista kuvasta kanssa. Samassa huoneessa oli jo, että taisi kyllästyä, kun mä jauhoin silleen, nyt sä tykkäsit, mutta se oli niin hyvä biisi, vaikka siitä tulikin mieleen joku shamaani-rituaali. Espanjassa Edurinen Amanecer, se olikin ihan. Sitten se video oli se tiikeri. Mä olisin osata muuttua tiikeriksi. Tai mitkä tahansa eläimeksi. Ilveskin olisi kiva. Niin, susi ja koira ja kissa ja kevonen kani. Heikan ja Iso-Britannian I'm still in love with you. Electro Velvetin. Se oli niin kiva, kun se oli kaikkea tällaista. Se oli niin ihana kuuloinen ja niin erilainen. Ja kappaleen pitää olla hyvä. Ja sen pitää olla kiva. Ei mitään balladeja, joten riittää niin vaikka miljoona niin tusinaa. Mieluummin sellainen kiva, jolla laittaa tanssia joku. Kaikki tilpehöri siinä. Sitten oli kiva se videokin. Vaikka se vähän kuoli se tunnelma siinä lavalla, kun se olla vakuushenkilöllä. Niin siellä. Italiakin oli kiva se Il Volo, se Grande Amore. Hämähäkkimies-juttu oli hauska juttu siinä videolla. Tanska. TV vähän sellaista levontuota siinä videolla, mutta olisi ehkä helpompaa vaan selittää mistä ei pitänyt. Mä en tykkännyt Suomesta. Se oli ihan kamala. Biisi oli kamala. Hollannin Triintre Palkka-Olong. Se oli ihan. En tykännyt siitä. Ainakin Saksan se Anne-Sophie Black Smoke, se oli vähän outo. Vähän sellainen kliseinen. Sitten tuli joku tällainen, mä en muista, että mikä siitä nyt tuli mieleen. Serbian se oli outo, mä en tykännyt. Ajatus oli hyvä, mutta sitten kun tuli se joku tanssiosuus, niin sitten se alkoi vaikuttaa ihan liian tehdyltä. Tänä vuonna oli muuten tosi kamalasti nuoria. Keski-ikä 20-30. Jotakin sillä välillä. Kreikan One Last Breath. Se kuulosti ihan Conchita Wurstin Rise Like a Phoenix. Sana tuli vaan käännetty toisinpäin, eli nainen tarvii sitä miestä ja tälleen. Rise Like a Phoenix. Siinä, kun siitä ei tarvii enää ketään. Se on ihana. On tarpeeksi vahva pärjäämään itsekin, mutta tämä kreikkalainen naislaulaja tarvitsee miehensä pärjätäkseen elämässä tai kuolee. Tämä logiikka. Ranskakin oli, no se oli ihan jees. Ai niin, Romania ja Montenegron kappaleet, ihana kun ne, ainakin osa siinä oli niin omaa kieltä. Esim. Montenegron Adio, mä en muista biisi. Oli niin mahtava kappale. Celiko Joksimovic, joka oli silloin 2012 kappaleena Niel Jupast. Stvari, joku rakkaus ei ole esine, niin se säveli sen Montenegron juttu. Se oli niin ihana, sen huomasi heti. Celiko niin myös esitti Lanemoja, mä en muista mikä vuosi se oli. Aikaisempi. Se oli silloin, kun Serbia ja Montenegro oli vielä kahdestaan kimpassa. Niin, ja sitten Euroviisussa ja tälleen teki. Mutta Romania, kun se oli se, niin telakapat vähän uudestaan. Se oli niin mahtava, mutta se sanoma oli surullinen. Jos muutat ulkomaille, älä jätä lapsiasi. Mä en tykännyt myöskään Kyproksen. Australia oli muuten odotettu vieressä. Se oli niin kiva, kun sinne saatiin viimeinkin Australia. Se oli niin mukava, kun ne pääsi viimeinkin 60 vuoden jälkeen. Euroviisut täytti 60 vuotta ja Australia päästettiin sisään, koska on vähän niin isoja vaneja. Varmaan isompia vaneja kuin Euroopan maat yhteensä. Venäjän kappale. Se oli niin kiva. Mitäköhän muuten olisi tapahtunut, jos Venäjä olisi voittanut? Euroviisut olisi järjestetty taas Venäjälle. Niin miten tämä meidän sateenkairi Euroviisukansa niin olisi pärjännyt sinne? Olisiko päässyt sisälle? Ne olisi varmaan saanut viisumeita, koska Venäjä hyväksyy erilaisuutta. Ja koska Euroviisut sattuu olemaan nyt sateenkairi kanssa, niin suosikki juttu. Mä en nyt ihan tiedä, onko suosikki juttu. En ole perehtynyt asiaan, mutta on tosi hieno juttu, koska mä löydän sieltä. Esimerkiksi minä löydän sieltä kamalasti uutta musiikkia. Kuten mä aiemmin sanoin, niin mä oon löytänyt tosi paljon kivoja biisejä. Mulla on Euroviisuja 100 miljoonaa ihmistä, joka on muuten tosi hyvä määrä. Hyvä Euroviisut. Sitten jos sulla on hyvä kappale, ihmiset alkaa silleen, tämähän voisi olla ihan mielenkiintoinen bändi kautta laulajat. Voisin muuten googlata ja ne laittaa YouTubeen hakuun, että onko täällä muitakin hyviä biisejä? Itse ainakin teen näin. Suurin osa varmaan myös tekee. Esimerkiksi Conchita Wurst. Sillä on ihan biisit. Sitten on Milan Stankovic. Sitten on Loreen Stickerasta ja sitten sen bändi Outlouds. Ja sitten Elina Bornes ja muita tällaisia. Muita ihania sankareita. Niin mä ainakin
on niitä etsinyt. Sitten no 100 miljoonaa katsojaa kautta kuuntelijaa kautta ihan mitä tahansa seuraajaa Euroviisulla, niin sitten kannattaa laittaa hyvä biisi, koska se vaikuttaa ikään paljon. Esimerkiksi se, että jos pääsee vaikka Suomessa pääsis UMK-finaaliin, se on tosi hyvä juttu, koska niin, ainakin mä siellä Euroviisun faniryhmässä Facebookissa, siellä on ainakin seurattu tosi paljon, että niin, esim. UMK ja sitten niin Viron tää Eesti-laulu, niin kansalliset valinnat, missä valitaan vaan nämä Euroviisuedustajat. Niissä sitten me seurataan niitä esimerkiksi netin kautta, jos vaan näkyy. Mä ainakin katsoin tänä vuonna Suomen, Ruotsin niitä Melodifestival, sitten oli Viron Eesti-laulu ja sitten oli Liettua kuin Supernova. Ja sitten Itävallan se The Make Makesin, niin I am yours. Euroviisun eristäminen vissiin vei niin paljon rahaa, että on pakko provosoida muita ihmisiä jotenkin. Tuikataan pienotuneen, koska miksipä ei. Mä tykkäsin Slovenian Mräyä Here for you. Se oli niin ihana, koska siinä oli kaikki ne kivat. Ja mun mielestä on tosi kiva juttu, että Ruotsi voitti. Se oli hieno kappale. Se oli niin mahtava biisi, kun kaikki muut tekee samanlaisen biisi edellisvuoden voittajan tavalla. Että joo, nyt kun tää Konsertaforosta voitti, niin sitten varmaan meidänkin niin biisi voittaa, jos on ihan samanlainen, samantyylinen. Laitetaan balladeja ihan liikaa ja toivotaan parasta ja pelätään pahinta ja muuta tällaista. Ei yritetä yhtään. Kyllä me varmaan voitetaan tää. Kun tässä ruotsalaiset on sitä viisaita lauluntekijöitä, ne osaa tehdä hyvän biisin. Se on vain hieno juttu, että Euroviisut on olemassa ja kuka kautta mikä oli tämän vuoden Euroviisun suosikki laulajana ja kappaleenne ja mikä on ollut teidän kautta aikojen niin lempini biisit Euroviisuista. Et kenestä olette tykännyt kautta aikojen eniten? Laittakaa niitä kommentteja, sitten muistakaa tykätä, siellä peukku ylös ja sitten muistakaa tilata tuolta jostakin alhaalta kanava, koska tällaista tulee lisää. Kaikki tällaista sekoilua, että jos tykkäsit, niin tilaa. Jos et tykännyt, no tilaa siltikin. Ja kertokaa kavereille, muistakaa kommentoida, koska kommentit parantaa näitä videoita ihan hurjasti. Kommentteihin saa laittaa niin kaikkea mitä haluatte, mistä haluatte mun tekevän videota. Niin mä yritän toteuttaa kaikkien ne ehdotukset. Laittakaa niitä ehdotuksia, muistakaa tykätä ja kiitos kun katsoitte. Nähdään sitten ensi kerralla ja se oli sitten Helluri ja Hellät tunteen. Moi moi!